Hitos tähän. Joo. Jatketaan tätä peliä. No, mitä ihmettä? Mä oon päässyt näin pitkälle ja mä oon löytänyt tavan, miten sinne pääsee. Eli S pohjassa. Tälle ei voi. No! Nää on niinku... Pikkasen hyviä linjoja. Mutta ei niin hyvin. Ai perhana. Ai vitsi. Hyttynen tuli silmään. Ai jumala. Mä en oo ikinä päässyt näin pitkälle. Ja nyt on enää sinä. Onko nyt kivaa? Otetaan vaikka johonkin 5 minuuttiin. Ei juma! Kolme minuuttia enää. Mä teen tämmöstä sarjaa, pelikokeilua. Oikeesti! Näitä on 6! Ja nää ei saanut minun melkein mitään helaa. On nää kyllä aika paljon saanut, mutta ei sen 37 jälkeen saanut minun yhtään pois helaa. Ja sitten tehdään välissä aina tämmönen. Saako muu liikaa? Olihan viimeinen. Tämmöisellä ihan normin potkulla, niin boom. Nyt tää. Oikeesti. Chest tail. Ei oikeesti. Jos mä panen tän pelin läpi, niin mä oon hyvä. Tää on varmaan niinku loputon peli. No ehkä loputtomasti. Näitä on nyt 4. Josta 2 on kestävämpiä. Noilla joilla on niinku... No tommosia. Laittakaa sinne peliehdotuksia, että mitä te haluatte. Haluatteko te Agariota, Minecraftia, CS:GOta? Ja sitten loput vedetään ihan vaan. Yes. Mut tää jakso on ollut tässä. Ja ton sois. Moi moi! Moi!